No niin, moi vaan kaikille. Tässä videossa mä syön juustopalloja. Tai näitä maistan, koska näitä mä en ole pitkään aikaa maistanut. Ja sitten on tätä ja niin. Tai en ole ehkä ollenkaan, tai en tiedä. Ja sitten tätä mä oon maistanut ja niin, ja myös Megaforce energiajuoma. Kaikki, jotka tietää mut, niin ne tietää, että mun lempi-energiajuoma on Megaforce. Ja mä juon nyt tätä sitten tässä videossa, että joo. Niin. Aloitetaan video. No niin, avataan ensin juustopallot. No niin. Eli tää on niinku mun arvio, että kuinka hyviä nämä hajut. On aika tommonen juustoinen, niinku tää on juustopallo. On hyviä. On. Onhan se. Tosi aika juuson makuisia ja on hyviä. Seuraavana on totta kai tämä lempienergiajuoma. Megaforce. Megaforce on ihan lemppari. Kaikki, jotka... Tää on vähän tämmönen Jonne-video. Tässä on vähän niinku... No, herkut ja... Sitten on Jonne-mäistä juttua. Energiajuoma. Niin. Ja tää on mun lempijuoma. Nyt avataan. No niin. Avataan silleen, että te näette mun avauksen. Mites mä voisin avata, että tekin näette? Jos mä avaan tälleen, niin sitten te näette. Täällä pitää nähdä. Hei, mä keksin. Näin. Ja nyt 3, 2, 1. Oho, hajut. Uijuma. Tää on mun ihan lempi. Okei, käännetään kamera silleen. Tähän on näin. Ai että. Noin. Äsken se oli sen takia silleen pystyasennassa tuo kamera, että te näette, että miten tää... Että kun mä avaan tämän. No joo. Megaforce on hyvä tuote. Kertokaa kaikki kommenteissa, ketkä tykkää, tai ketkä tykkää Megaforcesta, niin te broida. Joo. Tää video oli tommonen herkkuja esittelyvideo ja ja Megaforce maistelu- ja arvosteluvideo, niin tää oli vähän tämmönen sekavideo, että tässä on niinku mitkä herkut mä sain. Ja niin, ja sitten mä maistan tähän videolle tän ja niin, ihan tämmönen. Kiitos kaikille, jotka katsoi tänne asti ja liketkää ja ehdottakaa videoita kaikki. Ja sitten jos te haluatte niinku just näitä energiajuoma videoita, että missä mä maistan energiajuomia, niin ehdottakaa sinne kommentteihin niitä. Mut sitten kun mä saan kerran viikossa juoda eli yhden juoman saa juoda viikossa, niin eli niin kuin nyt kun on joku perjantai, onko? On, kun tätä videota kuvataan. Niin joskus seuraavan viikon viikonloppuna mä saan sitten juoda uuden juoman, niin sitten silloin taitaa tulla uusi video.
jossa maistetaan, ei maisteta ehkä Megaforcea, koska tässä videossa mä maistan sitä, vaan tosta juomaa. Se on tuolla mun jääkaapissa, niin mä tuun hakee sen ja mennään. Elikkä siis seuraavassa videossa, tai seuraavalla viikon videossa, jos mä teen sen videon, niin sitten maistan sitä energiajuomaa, niin se juoma on, taitaa olla tää Puhdistamon Natural Energy Drink Original. Tässä on sokeria 0 grammaa. Ton näköinen. Niin seuraavassa videossa mä sitten aion maistaa, tai jos mä teen videon, niin sitten mä tain maistaa tätä, niin joo. Mutta ehdottakaa jotain energiajuomia, mitä mä voisin maistaa, jota löytyy Suomesta. Niin jos te ehdotatte, niin mä voin ehkä toteuttaa niitä, mutta... Ja mulla on myös semmonen tää Puhdistamon energiajuomakalenteri, niin sieltä mä yleensä otan ne juomat, niin sieltä voi tulla eri juomia, niin voitte... ehkä mä voin tehdä myös videon, että mä avaan sen kalenterin, niinku, tai sieltä kalenterista jonkun luukun ja sitten näytän sen teille ja sitten maistetaan sitä juomaa. Niin jos haluatte semmosia, niin seuratkaa mua ja tykätkää videosta ja kommentoikaa ja alas videoehdotuksia ja niin. Ei mulla muuta. Tää video oli tässä näin. Ei muuta kuin ensi video.